Seuraava projekti. Mitä? Seuraava projekti. Kyllä se on tekijä. Ei tästä mitään. Näin mä lähden. Kumpi jo? Kiitos. Mä menen pakkaamaan. Oho. Se oli... Kaukana pitää pukkia vähän. Suomen offiskene tulee hämmästymään ja myöskin nauramaan. Ja pilkkaa. Mä en sanonut millä tavalla. Kaikkea mahdollista. Mä en varmaan voi Nesteen pöytään mennä maastokuviotakki päällä. Istuu sinne, missä Suzuki-miehet istuu ja... Ei varmaan. No niin. Jaha, mitäpä Peltola? Vajero on aika lailla valmis. Millä tavalla valmis? Valmis, tehty valmiiksi aika lailla. Joo. Vielä jotain pikku fiksejä, vähän helman kiinnitystä, vähän mitä osia tippu mehtään, ne on kerätty perällä ja laitetaan vielä sintterikytkin siihen ja se on myyty. Auto on myyty? Auto on myyty, se lähtee asiakkaalle ja... No vähän... se oli tuumasta toimeen. Tuumasta toimeen. Mitä seuraavaksi? Lähdetään käymään tarhalla. Tarhalla? Tarhalla. Okei. Mä ajan tämän parkkiin Onko siellä seuraava projekti vai? No katsotaan. Mä ajan tämän tuonne myytyjen rivihin. Okei. Näytäs pääsille. Vai on kyllä kamera? Pikkusen oli tarkka. Otahan Vili. Oli pikkusen tarkka. Onko nää magneet? Onko sä ennenkin perustanut? Oo. Onko tuossa kamera? Ei. Onko nää magneet? Magneet? Niin mä tulin vapaalla vaan ja sitten on jarru. Se imasi sen. Ikään kuulu. No niin mennään kaikki ritteriin. Kyllä me tänne mahtuu. Seuraava projekti. Mitä? Seuraava projekti. Eli nyt on ilmeisesti täysin siirrytty sitten näyttely- ja tansehommiin. Olette väärässä. Tää on hifi-auto. Hifi-auto tulee? Okei. Robertin toivosta niin siirrytään... Niin paljon passaa, että ikkunat on päällä. No miten me tuossa kyytiin? Eikö se ajamalla? Apu virtautteen laittaa. Mutta sillä varmaan nyt ihmetellään, että mikä tää on. Täällä on kyllä... Täällä on pikkusen, no sanotaanko, että mitä informaatiota nyt on, niin on jonkun verran vaikea arvata, että mitä tulee Aika tapahtumaan. vähän on Pitääkö informaatiota. ensinnä pohjustaa? Pohjustetaan. Pohjustusta pohjustuksen päälle. Elikkä Kohtaa jo peruusta. täällä on niin Joha on mylly. Joo, on mylly. V8. Joo. Robertilla on tämmönen tuonne päivittäisessä ajossa. Elikkä tää otetaan pois täältä. Okei, se tulee sieltä pois. Se tulee pois sieltä ja tämä kori palautuu leposiansa. Elikkä tänne. Elikkä tähän. Joo. Se on pikkusen jo ruvennut ottaa yhteen maapallon kanssa. Oo, mutta mä voisin hakea tuota vehkeä, jolla me laitetaan kyytiin. Joo. Ei huuko sillä. Ei huuko sillä. Niin sillä sitä ei saa. Terve. Mutta niin, mihin me laitetaan tää pata? Kyllä ne pitää autoonhan se pitää laittaa. Ja Tai ei sekään nyt sanottua ole, mutta kyllä ne autoon tulee. Ja mä käsitin, että sillä jää vähän niinku hampaankoloon tuolla Huomenna. Vimpelissä. Niin offroad-homma. Niin, kävivät offia vetämässä siellä, niin jäi pikkusen kaivelee niinku molempia osapuolia, että kumpi se näitä voittaja oikeastaan olikaan. Niin. Tulee vielä aamulla. Että Niin. periaatteessa ei niinku kovin häävisti mennyt. No niinkin vois sanoa. niin me arveltiin sitten, että kyllähän tuo vähän sellainen Mersu-talli on tuo Black Smoke. Joo. Niin, miten se olisi, jos Maria-Liisaa heitettäisiin tästä moottorin? Elikkä ML Mercedeksen. Joo. Oho! Olisiko mitään? Sä lähdit vähän jo avaamaan reippaasti. Joo. Kyllä me... Niin onko meillä hinauskoukkua tässä vai otanko ihan vaan random paikasta? Meillä ei oo oikeesti tällä mitään. Tuossa on tuo hinausluukku, mutta luuletko, että tuohon on jotakin?
Häh? Löytyykö tähän? En tiedä, ei yleensä. Takakontista. Mulla itse asiassa on omassa säästössä varmaan. Robert sanoi, että ei yleensä. Ei Se on niinku lähtökohta. Ketä täällä on? Onhan varaa valot. Ei tästä puhuta. Täällä on mit. Mulla oli se kuulessa. Niin mikä vehe tulee? Puuhapete. Puuhapete. Arvata saattaa. Mä en nyt asiassa tiedä, että mikä sieltä tulee, mutta jos se on puuhapete nimellä, niin ei se ainakaan kaunis ole. Meinaako? Se kehuu itse, että se on huonoin työkone, mitä sillä on ikinä ollut. Niin joo. No se on sitten pakko olla. Niin on. Millainen moottori tuo on? No se on vähän semmonen, ettei sitä hirviönä kukaan koeponnistanut isommin. Näyttää YouTube-maailman nyt. Tää on alumiininen irtokierro. Ja se on ollut... Mä voin tästä kierteestä sanoa paljon, kun se on ollut kierteellä. Se on ollut 1,5 kierrosta. Ei riitä. Joo, meidän pitää saada pisempi banjopultti. Mä voin tehdä sitä pitemmän. Miten sä teet? Mä sorvilla teen sitä pitemmän. Eikö saa banjopultit tilattu Trodolta? Me ei nyt Rodolta tilata yhtään mitään, mutta sä voit tilata siellä TV-ruudun ääressä. Käytä koodia Black25. Sillä yli 50 euron toimitukset. Tai tilaukset ilmaisilla toimituksella. Kyllä. Mutta sä teet itse ja säästää. Ole fiksu. No jos kelloa katsoo, niin me on nyt 4 tuntia yritetty banjopulttia tuonne, jota meillä ei oo. Me ei kukaan tiedä mikä kierre siellä on, me arvataan kierre sinne. Rupee olemaan vähän turhauttavaa. Jo. Vähäsen. Mutta mä uskon, että ennen pitkää kiitos seisoo. Kyllä me vielä tähän Keksitään ratkaisu. jotain. Joo, onhan se, sanotaan näin, että on se ollut aika pitkissä kantimissa se ratkaisu. Että se on keretty nyt aamukaffi, lounassyö ja iltapäiväkaffikin ja kohta päivä loppuu, mutta meillä on kato kaiken näköisiä letkuja, putkia, kaikissa on väärä kierre, mutta joka kerta sitä vaan yritetään sinne väkistä. Rupee olemaan tuossa sylinterikin vaihtokunnossa. Sillä on kierteitä näin. Saako uusi sylinteri Trodolta? Saa varmaan saa. En tilaa. Siis ennen suhasta. Ja vaikka tilaisin, niin koodia Black25 käyttäisi. Se ihan vaan sen takia, että mua ei vois mitenkään yhdistää siihen Black Smokeen. Mä menettäisin kasvoni. Koska tämä on täysin ratkaistava ja ratkaistavissa. Toki se ratkaisu ei ole vielä löytynyt. Okei. Ja jos vanhat merkit pitävät paikkansa, niin sitä ratkaisua ei ole myöskään löytymässä. No me kokeiltiin, se löytyy sieltä Niin löytyy vanhoista YouTubesta. videoista, niin me testattiin se. Oliko se Enkku-kanavalla? Se oli varmaan. Enkku-kanavalla, kyllä. Niin softattuna ihan vakiohilippele, niin me saatiin siitä se moottorilta 300 heppaa ja 700 newtonia. Joo. Mulla on se käytännössä daily driverina itselle. Joo. Tässä ollut sillä softalla siitä asti ja se on ollut kyllä mieluisa. Vääntää Se on- sieltä 1000 kierroksesta niinku, no melkein, mikä se on, Loppuun asti. 1000 kierrosta viivaa 3,5 tonnia, niin se on se herkkualue. Niin se Joo. kyllä kiskottaa ihan kivasti. Se on 4 litran moottori. Juu, 4-litrainen ja se on itse asiassa vanha kone. Ne ekat on tehty jo, onko se 98? Joo. Niin se on samaan aikaan tehty kuin ensimmäiset nämä 4-CD. Ne on heti lähtenyt silloin herkuttelemaan. Joo. Mutta tarkoitus olisi tosiaan kokeilla nyt vähän sitten lisää laittaa. Jos Ehkä- vähän turboa ja... Niin, hybridiahtimet ja pumppuhan nyt piisaa 4,5 heppaan tommosena. Suuttimet ja hybridi ja välijäähy, niin sillä se lähtee. Tässä toki on nestevälijäähy, että Joo. en tiedä mennäänkö me sille suoraan. Mahdollisesti. Mahdollisesti joo. Rattaas oli vähän tuolla alapuolella vähän ilmaa.
Niin alapuolella, joo, mutta ei sillä ole hätää. Kunhan yläpuolella on. Mitä työvalot, hä? Onko se on heekkukolti, niin se on luonnollinen se valo. On. Ledi on jotenkin niinku hallissa työskenteli. Tuo on niinku luonnonläheinen. Joo. Sillä myös, että ei näe mitään. Tää on myynni. Ei niillä mitään näe. Joo, silloin tankin korkkikin löytyy. Tää on muuten myynnissä. On tiukka peli. Onko? Mikä on tiukka hinta? 10 000, alvi 0. 10 alvi 0, niin Sillä lähtee aina on käyntiin. joo. On hyvä peli. Kuokitaanko tuo kyllä lavalle tuossa? Joo. Ja tää on Ei, JCBn 3C. Nosta se ilmaha. Jaksaako tuo nostaa tuo kaivupuoli? Ei varmana jaksa. Hoi! Joo, ja sitten mä nostan ilmaa ja perruutetaan alle. Tuumasta toimii. Kuulostaa tosi hyvää. Tuuppoka kyytiin. Mä rupeat sitten isona poikana urakoimaan Huuko tällä. Ei pääse palkoille kyllä. On se ammuttu tuo tuulilasikan. Oi. Kyllä se on vakaa. Varusteellakin tuossa ei kattoluukkuaiset. Mutta mä luulen, että siinä kohta. Siinä kohta voi olla. Täällä pimenee. Ja työvalot on. Joo! Kyllä! Se riittää! Osuu renkaat! Ei, kun justiin hyvin menee. Kyllä se on tekijä! Miten sä on noin vauhilla vielä tulit ja suoraan ja... Kopsahtaa sitten. Ei, kyllä tää ei oo mahdollista. Oli irtinyliin. Joo, sammuta kun häikäsee nuo valot niin. Kyllähän ne häikäsöö. Mä laitan kaikki sitten päävirta pois. Niin se on erikseen sitten. No, totta Niin kuin kai. kuuluukin. Kuuluukin. Eikö kynttilää keksitty halogenin jälkeen? Ei muuta kuin kaupoille. Kaupoille. Siinä oli niinku tämmönen tyylinäyte. S-mersukki menee heittämällä, että ihan nostohommiin johonkin Joo, rakennustyömaalle, niin Joo. saa samalla kuokkia siinä vaikka joku veto-oja. Niin, saa. Laitetaanko kiinni vai pysyykö peellä? En tiedä, mutta minun ässä et koske. Että laitetaanko kiinni vai pysyykö peellä? Pitäisikö se laittaa nyt ainakin toiseen suuntaan vähän? Eihän täällä Meksikossa tietysti niin tarkkaa ole, mutta... Ei nyt kahdella liinalla, kukaan raatu näitä kahdella liinalla laittaa. Jos tuon laittaa tuonne veättää ja toisen tuonne päin, niin eihän se voi lähteä. Niin teet vaan toiseen suuntaan. Näin. Käännöksiä. Noin. Se on niinku 2 yhdellä. Tää on 2 kärpästä yhdellä iskulla, kun on kiire. Mutta harvoin ollut, niin tääkin on nyt vaan Niinku kokeilu. kokeilu. Nyt sitten pikku rupeama, niin motti tuosta pois. Joo. Kyllähän tuo tuossa pysyy.
Pysy. Syöttiin se haluaa. Mä vaan sanoo, että tää laaja luja. Haluan elää vielä huomenna. Saa ajaa nopeasti ja ennen kaikkea nopeasti se pitää saajakin pois kyydiltä. Onko se niinku päätavoite? Ottaa piikeillä pois. Ota. Eli ovet auki vaan tuppa. Niin, eikö täältä lyö yksi liina, että se ei kellahan nokalle he? Kato, laitetaan tuosta noin yksi liina. Miksi et sä vaan lykkää piikkejä alle? Niin, mutta vähän huonosti, mä en vihti poikittaa sitä lykätä tonne. Ei. Ei, mutta työnnetään se. Renkaat täyteen ja tuppaat tontti auki takapenkistä piikeet. Niin, se on tarvitse rattaita olla täynnä. No kokeillaan, mä otan vähän kiinni. Joo. Noin vaan! Ja saa nähdä, että mikä on kurottaja versus 3CX, niin ei oo paljon eroa niinku nopeudessa. Ei. Mutta siinä mielessä että on hyvä, että 3CX kannattaa tulla kaupoille. Joo. Ja sitten onhan se hienompi. Sitten kun sun 3CX, niin on ollut päivävalakemmin. Oho. Aukeeko peli? Ei muuten aue. Se ei jäänyt suoraa peltiä tähän. Mä tein vähän kukkasin. Ei näin. Mutta kaikki tämmöiset hyötykäyttöjä. Joo. Tää oli tämmönen pikan asennettu malli. Justiis. Se on kyllä, Saako laittaa liinat jo kiinni? se on kyllä aika iso motti. On, mutta siitä siis iso osa siinä on kaikkia turhaa niinku tuo koko EGR-hässäkkä. Niin tuolla. Niin, se voi ottaa kokonaan pois, niin se siistiytyy paljon. No eikö me tuosta lähdetä rälläkällä niin lähestyyn tätä? Joo, mitä sitä sääliä? Siis Ei sen yhtään. saa purettua tuolta kokonaan, mutta... Ei yhtään säännä. Mutta varmaan ruuvikoneella se lähtee vielä vähän. Kyllähän se aika nätisti lähtee ruuvikoneellakin. Tätä pitää ottaa hirviö, kaikki mikä näkyy. Joo, tässä on se flektikin. Niin eikö tässä ole se hirveä puhalin? Onko 8,5 wattinen? Kyllä se joku mikron tehoinen alkaa olla. Sillähän on pian käyttöä, jos tulisi jotain Tarvii tuota klipsiä. Rase-projektia. Mitä se tapahtuu? Jos on Opokomallin purku. Onko se tuo? Joo. Mikä sulla on? Linnusperä. En tiedä, kun sanotaan, että ei tästä mitään tule. Näin mä lähden. Kumpi jo? Kiitos. Mä menen pakkaan. Ei tuo ollut mitään. Nämäkö irrottaa, niin tää kappale lähtee irti. Mikä? Nämä kato. Sitten lähtee lukkopelti. Aivan hirveästi ämmikoisia hyviä. Eikä tuolta, se tuo joutuu rännekällä. Huikseen jo. Tuo joutuu rännekällä. On niin hirveän mukava. Elikkä mistä oli kyse? Mulla oli tuo timelapse päällä, niin ei se tullut haittaa. Ei Se tullut. itse asiassa haittaa. Kato, ei sillä paljon, kun löysi öljyt sieltä. Joo, ei sillä painetta. Ja mä voin vettää ne henkeä ja sitten mä puoleen pihalle, niin ne on vilttereitä. Ilmastointiainetta oli vähän, Mutta tosi vähän. sitä oli niin vähän, että tosi vähän. Joo.
Sieltäpä tirpasi. Mitä sanoit? Sieltäpä tirpasi nestettä vähän se. Ja tirpasoo vielä. Joo, että se on vaan ruostevettä onneksi. Tuohan nyt ei oikein kärsis kuvata tuommoista. Täällä on erottelukaivot ja kaikki. On erottelukaivot on tuolla nurkassa, mutta se on öljyerottelukaivo. Mä en tiedä mitä se nesteestä sanoo, mutta... Kyllä minä voin nuo pyyhkiä. Pyyhi pois. Mäpä pyyhin ne. Siis oikeesti voin pyyhkiä. Mitä? Ja nämäkin täältä. Tuo palkkikin pitää ottaa pois eestä. Niin, mutta tuossa on kaivo. Sitä mä en. Se meni nyt, joo. Sitä ei kato näkynyt tuossa. Niin. Mitä sanoit, että? Niin, että on aivan uskomattoman hieno jäähyti. Joo, niinku paketti. Niin, nyt rupes tekee mieli jotakin putkiautoa, semmoista pientä kottirenkailla, jossa on nestejäähdyttyinen polttomoottori. Joo. Ihan vaan tämän takia. Joo. Koska mä haluan tämä siihen. Joo. Ja se on hieno. On se hieno, se on kaunis. Kato nyt. Mikä tuo on, Robertti? Mikä? Tämä hieno vehe tässä. Se on vesivälijäähy. Lisäjähytin kai. Vesivälijäähyn lisäjäähytys. Vois olla. Joo. Sitten se, ei se tiedä, Robert. Ei se tiedä. Viisottelee vaan tulla. Mua heitti jo. Nää on tuttuja näissä. Oho. Se oli... Nyt autolla pitää putkia vähän. Mikä tuo oli? Mikä sieltä tuli? Pumppu. Kaasari. Vähänkö makia? Kaasari oli Mä teen siihen, joo. Mä teen siihen putkiautoon, niin mä teen ilma-alusta. ilma-alusta. Oli kyllä ionisaattori. Oliko ionisaattori? Joo. Annako vasaa? Annan. Siitä. On vähän huonona, mutta on varovainen sen. Ai. Mitä mä sitten? Jotakin mielenkiintoista mä haluan ottaa. Ionisaattori. Ionisaattorilla mä en tee mitään. Ekvalisaattori. Ekvalisaattori. Tee sitten. Ei tätä kyllä tällä tahtaisen välissä. Ehkä tuo. Haluatko nähdä? Oho. Pakoputki. Pakoputki. Vähän kuin siisti. Vähän kun mulla tulee hieno pakoputki sen putkin kautta. Niin tulee. Me tarvitaan Ja pitkä. lähtöpannat tarvitaan vaan. Harmiksi oli katit viety. Ja Pöntöt on kyllä, mutta sisukset. meinattiin rikastua, mutta ei sittenkään. Tiedätkö, täällä on ihan pistämättömät 18 tuumon vanteet. TSV Romi. Ja on pintaa. On muuten pojat sitten pintaa. Turbotkin on muuten hyvän näköiset. Ne on aika jees aihe. No niin. Oliko taas jotain? Oli. Mikä nyt on? Menee sähköä ja elektroniikkaa niin. ja letkua Mä ja tein itelle siitä sähkökäyttöisen 0,5 litran termospullo. sähkökäyttöisen. Ei oo muilla. Ei oo muilla. Ei varmaan oo. Ei. Sitä menee, se menee ilmastolle. Se on jäähyttävä termospullo. Elikkä se on kyllä ominaisuus, mitä termospullossa ei halua. Joo, mutta jos haluaa kylmän koktailin. Riippuu tietysti vuoden-ajasta, mutta... Joo, haluaa kylmän koktailin. Vähänkö on siisti pönttö? No miten tässä projektin ensimmäinen vaihe, niin täällä on nyt se kauhea innostuminen. No siis sehän se on, että pikkuhiljaa, että sä rupee niinku laantuu ja Tämä oli, siis tää on niinku vuosia suunniteltu. Joo, niin kuin yleensä kaikki. Niin. Jännä nähdä. Kauanko tää innostus kestää. Joo, Melkein pakko tämä illan vähintään kestää, että saadaan tää roska poistettua. joo. Muuten Koska se jos on... huomenna tullaan ja kaikki katsoo, että miksi tämä on täällä ja ketään kiinnosta ruuvataan, niin taas meillä seisoo romuja. Joo, Se on se valtava innostuminen. se on valtava innostuminen. Ja se on... Hämmentyminen tulee. Hämmentyminen tulee ja sitten tulee huomenna aamuna, kun ruvetaan katsoa, että miksi tämä on täällä hallissa. Sitten hitää syylliset, Joo. Ja sitten... rankaiset. Mä en muista miten ja se lopussa vielä niin palkitaan ne, ketkä ei projektiin osallistu. Joo, niitä on aika paljon.
Mutta kyllä mun piti vähän suostutella poikia, että tähän lähettiin. Mutta nyt kun mä rupesin, että ML, vinkkeli 8, vähän paukkurajoitetta, hybridiahtimet, 3/8 puolikkaat pyörät, korotetaan, nostetaan. Niin, Rupees porukka innostuu. niin näytetään keskarioffi. Joo. Että ei ML, että sehän on vähän niinku CRV. Katsotaan. Katsotaan. Luulen, että voi räyhätä. Pajero oli semmonen niinku alkumakustelu. Joo. Eli siinä oli 2,7 litraa moottoritilavuus. Niinku Joo. Yhtä juttua mä tässä mietin, että 4 litrasta ja Kivimäen Vesahan tuumaisi, että pytyt ei oo pystyssä kuin paskahuusissa. Niin. niin se sanoo. Niin pytyt ei oo pystyssä kuin paskahuussissa. 400 hevosvoimaa 1000 newtonia. Joo. Automaatilla ja hitsilukot. Joo, mutta sitä mä olin vähän niinku kysymässä tässä, että kenet, tai miten me saadaan tämmönen, meidän pitäisi saada joku biifi aikaiseksi. Biifi. Niin. Mä ymmärrän sitä. Siis tämmönen niinku Luke, vai onko se niinku Luken haastaminen 2.0 nyt? Joo, tää on jatkumo. Jatkumo vaan. Okei. No semmonen homma, että Saisko 16 se hyllossa? Saat. se oli viittävällä, että Luke olisi pyyhkinyt meitä ihan niinkö tiskirättinä siellä. Mitä? Se oli viittävailla. Onneksi sillä oli teknisiä murheita ja muuta ja mä pääsin lammeylitykset ja Joo. niin nyt me meillä oli se varmuus. Joo. Se auton luotettavuus, Joo. jolla me saatiin se peli tasoihin. Joo. Mutta nyt tulee varmuutta, yrittämistä, Joo. vetua, laulua. Lähdetään vähän niinku eri pohjalta nyt tekemään tätä. Nyt on täysin, nyt on evähät. Joo. Nyt on evähät. Mä luulen, että Täällä että Luke ei välttämättä edes vastaa näihin videoihin enää. Suomen Office niin tulee hämmästymään. Suomen Office tulee hämmästymään ja myöskin nauramaan. Ja Mä en sanonut millä tavalla. Ei, pilkkaamaan ja mä en varmaan voi Nesteen pöytään mennä maastokuviotakki päällä. Joo. Istuu sinne, missä Suzuki-miehet istuu ja Ei varmaan. Mutta kyllä sä tarjoat sen, että ne nauraa sulle, kun sä haet kahvit. siis ne varmaan voi tarjota mulle kahvit ja nauraa, että meidän pöytään sulla ei ole asiaa. Joo. Että tuut Tätä mä meinasin. CRVllä tänne. Ei Joo. ole offroad-auto. Ei. Mutta tulukaa tuonne mehtään, niin katsotaan sitä. Joo. Joo, eikä se tarvi aina vetää lappua. Kyllä, me voidaan vähän mäkiäkin nousta ja ajaa kivien päällä. Kyllä. Joo. Mutta mieluiten semmonen, jossa tarvii vähän voimaa. Kyllä. Selvempi homma. Ota timelapse päälle, niin ruvetaan homma. Joo. Jatketaan ensimmäistä vaihetta. Lopetetaan tää paskapuu. Joo. Jaha, se olisi vaihe 1A, ois ready. Joo. Kädet on yhtä mustikko Pajeron kanssa. Mutta niin joo, siis sieltä nyt aski on porista irti ja moottorikin on irralla, että nostetaan paketti pois. Se on Mikä, mä just meinasin kysyä, että mikä tämä on? ML:ssä on tämä perus ilmavälijäähy. Ja Joo, sitten 211 ja S400, niin niissä taas on vesivälijäähy. vesivälijäähy. Joo. Elikkä turpoista tulee tuosta alhaalta, niin tulee molemmin puolin sisään ja... Juu, tuolta ne yhteyttyy ja sitten tuosta kaasuläppä löytyy tuosta ja ne menee sitten tuosta imusariin. Kaasuläppä meillä jää pois. Mutta sen voin sanoa, että ette tähän remmin vaihtua parkkipaikalle. Mä omaani vaihoin, Niin, se on tuolla takana. Se on tuossa. Ne joutuu Niin parkkipaikalla ei tee sitä. Joo, ei, no tekee. Se on joku semmonen parkkipaikka, mikä ei oo pikavuorobussille. Niin, ja Espanjassa. Niin. Tuo tosiaan joutuu purkaa eestä pois, koko höskeä ja sitten kääntään tuosta. Kiva. Oh. mutta se on sitä myötä, että ropu kiinni.
Ja riuhtomaan. Hei, moottorin johtoselli. Räpäkällä. Täällähän on nollattu ekukin paikalla. Se on Temikin romu. Romu. Miten Teemu, se oli siisti muuten tuo Luukaksen se niinku lämpöjärjestelmä sisälle. Oli ja muutenkin niinkö kaikki. Mä en tiedä, onko se ihan ammattikaan sähkömies kukaan tuli. Ja. Hei, Siis meillä on vähän... No pukit tulee eteen. Siellä oli näkemyksiä. Oli. Joo, miten se itse sanoi, että sillä oli talvella, niin sillä oli tuo toinen fleksi-ikkuna pois ja kesällä toinen. Joo. Niin sillä säätyi lämpö. Joo. Tuolla se tulee Me ollaan nopeasti. taas tuo kaivon kohdalla, mutta mennäänkö täältä jotenkin sivuuttaan? Rupee. Tilattiin pizzat. Se oli 1,5 tunnin operaatio, niin Joo, porukassa nykästiin pihalle tuo. joo. On niin iso moottori, että vaihelaatikko näyttää aivan pieneltä tuossa perässä. Juu, niin se tekee. Tää on se jonkun painoinen möhkele kumminkin. Joo. Aski toki painaa aika reilusti. Niin painaa sekin, joo. Joo, siinä tosiaan sopeutettu kompurakotella tonne pakosarjan keskelle, että se on vähän kuumassa paikkaa. Se ei ole niin missään tapauksessa ideaalipaikassa. Ei. Laitetaan isompaa suutinta, niin sillä rupeaa sitten pysymään pakolämmät kurissa. Joo. EGR otetaan pois. Se on tämä. on offipeli, niin niistä ei niitä tarvi. EGR-hässäkä, tässä on 2 noita sähkösäintä, sitten tuolta se kenno, EGRn kenno tuolta välistä pois. Joo. Kaasuläppää ohitetaan. Täällä on etupuolella se turhat läpäät pois välistä. Niin tuo. Niin, ottaa sen pois ja sitten imusarjan läpäät vekee. Jep. Eipä sinne sitten virityksen puolesta niin 4 parin mappi tuohon ja hybridiahtimet tulee, laitetaan nuo vakiot. Siinä on paikkakin valmiina. Joo, siihen voi. Laitetaan vakiot ahtimet muokattavaksi ja se on sinällään helppo, kun tähän ei oikein pysty sovittamaan mitään muuta. Ei se. Paitsi on tie, jossa näitä on käytetty tätä 628 niin lentokoneessa. Täh? Juu, tämä kyseenomainen moottori, niin sitä on ollut saatavilla, mä en muista mikä firma se oli Jenkkilässä, ne tekee niinku Mersun koneilla pikkuruokaisia Joo. pieniä lentokoneita, niin yhdessä on A-Mersun, onko se OM668, Joo. sitten toisessa on 642 ja sitten kolmas Jyhkeen, niin siinä on tämä OM628. V8-moottori. Niin niissä on jäykät ahtimet, eli Okei. perushukkaportille. Joo. Ja niissä on vähän sievemmin tuo pakosarjasetti, että se sitten osoittaa vaan tuonne taaksepäin se ahi. Eli kompurapesä sojottaa tuonne helikopteriko, siis lentokoneen etupäähän. Se on suoraan se vaihteisto on siinä lentokoneessa, niin se on tuolla ja siinä on potkuri sitten ees. Se on ihan, jos jotakin kiinnostaa, niin googletelkaa, siitä löytyy jotakin tietoa. Joo. Muista sitä firman nimeä. Niin, eli vakioahtimilla mennä. Mitä suuttimille? Niin, suuttimet, nyt nuo vakiot, niin laitetaan isommat käreet, että se on niinku streetin ja raseen välissä käytännössä. Joo. Niitä me on myös asiakkaille tehty, jos kiinnostaa, niin Joo. vähän huokeampaa hintaa, niin lähettäkää meille vaan omat suuttimet, niin me muokataan niistä vilisuuttimet. Huolletaan ja sääellään ja laitetaan lisää soppaa tulee läpi. Jep. Pumppuhan piisaa, siellä on se, Siellä on se. mikä nyt yllystän tällä hetkellä loppu. Joo. Oikeastaan koko maailmasta loppu tällä hetkellä. Me yritetään, siellä tulee hirveästi mailissa kyselyjä noista. Me yritetään nyt, että me saatais niinku uusiotuotanto noista. Joo. Tai vähintään, että sais niinku huollettuja. Pitääkö meidän näyttää, kuinka paljon me on yritetty? Niitä on tilattu muutamat
Siinä on tilattu siis erilaisia. Tämä on Siinä esimerkki. se yhdenvertaisuus loppuu tähän tarraan tässä pumpussa. Kyllä, siinä on oikea tarra, mutta Se on täysin eri. joo. Tuo Siinä oli kiinnitysreijät, kaikki väärät. Ja... kiinnityreet on erit ja korkeapainen lähtö se ottaa vasemmalle, kun sen tää lähtee tuosta. Ja sitten Se- toki tämä on sama tämä Joo. itse akseli. No ei vihti, se on kauhea urakka, jos meinaa oikeasti, että tekee itse piirustukset ja Juu, niin on pitää löytää jonkinlainen mikä on edes lähellä valmista. Mutta joo, tosiaan tuo pumppu, niin se on johonkin 4,5 tuommoisenaan piisaa. Joo. Tehdään siitä semmonen 400 hepa vääntöhirmu. Joo, kyllä. Se on, sanoisin, että aika kestävä moottori tuo sen puolesta, että siinä on jo vakiona tavallaan tuenta aina stressilevy tuolla alakerrassa, että se on, pukit on samassa levyssä. Joo. Eli se semmonen levy pultataan öljypohja, tavallaan siinä on kaksiosainen öljypohja, niin toisen otat pois, niin sitten sen alla se Joo. pulttikehä, millä se laitetaan sinne lohkoon kiinni ja sitten pukit pultataan siitä Jep. läpi, niin se on tukeva. Eli en usko, että tulee olemaan mitään ongelmia tuo eteen peruskoneen kanssa. Ei Niillä varmasti. tehoilla, että se naureskelee. Mutta se on semmonen aihio, mitä ei ole hirviänä vielä viritelty. Se on kiva. Kiva tehdä. Juu. Ei mitään, siinä on seuraava vaihe on viiä tuo raato, tai itse asiassa me syödään kyllä pizzat, mutta sitten viiään tuo raato. Ensin pestään kädet. Joo, viiään tuo raato takaisin tuonne no se nyt ei ole loppusijoituspaikka, mutta salaiseen paikkaan. Kyllä. Onko sä Peavilla töissä? No. Sulla on semmonen kävelytyyli. Pikkusen kannettu kipsilevyä. Vähän selkä huono. Miten asbestin purku? Tästä hommiin. Paperit löytyy. Siihenkin löytyy paperit. Lukehaukku painavaksi moottoriksi, niin laitetaan heliumia kabiiniin. Laitetaan lisää pönnää. Lisää pönnää. Tuokin olisi tietysti vaihtoehto, vaan se on vähän kauempana vielä kehityksessä. Ei nyt hirveästi, mutta Mutta jos oikein suututtaa ja kiukuttaa ja löydy mitään tarpeeksi painavaa, niin tuokin voi. joo. Se on kevyt lohko. Tää on alumiinimoottori. Oh, Häh? Tää on alumiini. Joo, siis tuota liikuttaa hallin lattialla yksinkö. 648 tekee jo vähän niinku sillä lailla. Nyt sanotaan, että lukee huutelee semmosia, mistä se ei nyt tiedä mitään. niin, mutta se ei ole kyllä mikään uutinen. Ei ookaan. Ei oo, sitä huutelua on kuunneltukin tässä. Joo. Ja hyvä yö hiljaisena tuntina, niin lukeen pajeroo ikkunasta Joo. tämä läpi. Piät tunkkis. Pian moottori. Kevyn moottori. Kiinni. Se ei ole kyllä kovin painava. Voisi olla jossain kilpurissa ihan kiva. No joo, ehkä. Pahkala niin tulee se yhdellä kädellä rutista. niin tulee. No mikähän olisi homman nimi? Onko se repinyt ne laatikoja? 2 niin. Niin, eli laatikon... Sano nyt vielä. Joo, eli mehän käytetään tätä orkispurkkia. Niin, Se laatikko. vaihelaatikkopohjainen. Niin, Joo. siitä ei puhuttu vielä mitään. Eli ML-aihio tulee meille. Siinä on tuo 320 V6 ollut alun perin. Eli Joo. siis bensakone. Joo. Luultavasti pikkuturbiini. Niin tästä otetaan iso turbiini siihen askiin. Sitten Joo, joo. kaaveli on käytännössä sama. Joo. Elikkä Eli se on- näissä on voimakkaampi laatikko näissä. No joo, siis laatikon sisälläkin on eroja, mutta uskoisin, että se aski kyllä kestää ohjelman kanssa, että Joo. onhan se turbiini vaan vaihdetaan. Sillä on enempi kitkalevyjä Selvä. tuossa askissa. Tai tuossa turbiinissa. Onko muissa, onko justiin tämä 400, mikä on erikoinen? 400, niin siis mä käsitin, että siinä ja sitten onko se 600 V12. Niin, se AMG-hirmiö. Eikö se oliko se, että molemmissa vaparissa ja Okei. biturbossa, Okei. niin niistä löytyy. Mutta me laitetaan sillä askilla. Sitten meiltä löytyy se triggerikitti. Kyllä. Cardani
pulttien alle semmonen kiekko ja siihen sitten nopeussignaali tulee vakio EGS:lle. Kyllä, eli tähän ei tule OF-gearia, kun tähän tulee Black Mode. Joo, meillä Black Gear. Tai joku semmonen. Ja sitten semmoset vaihot, että tuntuu, että se sutaa, kun se vaihtaa. Kuuliks sä? Semmoset vaihot, että tuntuu. Kyllä, mun raakosa pitää aina saa laittaa isompaa. Joo, ja saa. Heti aina pitää paiskata paskat susukien päälle. Joo. Jos on hauska, se laittaa tarpeeksi nopeaksi se askin, niin se tuntuu, että se kiihtyy vaan siinä vaihtohetkellä. Potkaisee, se ulahtaa rataa. Joo. Semmonen tulee. Ja... Joo. No niin, olemme edenneet jo tähän vaiheeseen, että moottori on siinä. Ja Robertti vielä repi tuolta vaihelaatikon johtosarjat ulos ja seuraavaksi palautetaan S-Mersu leposijallensa. Leposijallensa. Eli kettutarhalle. Ja mehän katsomme, millä ohjelma sitten jatkuukaan. Sen näemme Seuraavassa jaksossa. seuraavassa jaksossa. Kiitos. Kiitos. Pikkusen nopeaa sijoittuu. Se kävi linnusperänsä elinten luovutuksessa. Kyllä. Ja katsotaanpa, mä katsoin silloin kun tultiin, niin se oli 19 oli kello. Nyt on 21.24. Ei paha. Ei paha. Sekin oli kuppaamista välillä. Oli. Se oli semmoista. Niin se vaan pysyy kyytissä. Joo. Kyllähän se aina lyhyen matkan. Joo, mutta rööttikö joku kiristynyt lujalle? Se meinasi jäädä siihen. Ei. Osaks kärryä. Ei ole. Myykö vanteet? Meinasi justiin kaupata, että olisi uuden karhealla 18 sillä. Ihan oikeasti. 21 paistovoilla. Ihan kun karvat näkyy vielä. Joo. Niin tuorehe. Räppivanteet ois. Ja Romi kiiltää. Romikiiltä. Räppivanteet. Laitapa vähän kiinni, ei tarvi häävistä laittaa. Pistä valoa! No niin, jo rupes näkyy. Joo. Ottaa kumoniten pois, kun on vaan nyt yhden. On ennen valo. Joo. Tää hurjat kai tehokkaat työvalot, niin se tekee semmonen käänteisen vaikutuksen, että niinku ne ei näyttäis. Joo. Ne on niin tehokkaat. Eikö ne keksinyt halogeenien jälkeen kynttilä? Joo. Se on niinku käänteinen. Ne on liian tehokkaat. Joo. Sä voit varmaan ottaa vähän eteenpäin sitä. Tuommoinen tulisi pimiässä metässä vastaan, ne rupees pelottaa. Joo. Ankarat nuo valot. On. Tuossa on tuulilasinkin ja pistoolilla ammuttu. Onko? Tää on ollut sojassa. Onko se ollut sojassa? Oho. 40-luvulla. Toisessa maailmansodassa on. Ne oli silloin... Milloin ne brittiläiset yritti tähän Kokkolaan tulla? Joo. Siitä on ryökäleen On. Sä olit 3 CX:llä vastana. Olin kuokkimassa vetoihin pojille. Joo. Tätä juoksuhautoja. Juoksuhautoja, joo. Niin se ampui sen muskettipyssyllä. Lyijykuulalla. No kerkesin mä 100 metriä kaivaa, niin se oli toisella. Sehän oli sinne ylänurkkaankin. Joo. 100 metriä kerkesin kaivaa, niin kun losahti toisen kerran. Saattaa vähän jotain. Kuunnellaan vielä sävel. Mikä kuulonen se voisi olla? Niin, ämmällä. Niin. Meillähän on täällä
Esimerkki. Esimerkki ajoneuvo. Elikkä Robertin käyttis. Kuunnellaan oikein. Mä kuuntelen täältä takaa. On vähän kuulunut. On kyllä. Mä lähden nukkumaan. Joo. Öitä. Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Tilaa kanava ennen... Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Ennen kuin jatketaan, muista tilata kanava, jätä kommenttia, peukkua ylös. Äläkä unohda meidän verkkokauppaa, siellä on paljon Mersun viritysosaa, kaiken näköistä. Siellä on fanitavaraa, lippistä, hupparia, jne. Nähdään seuraavassa jaksossa.